So we're just in our introduction, the importance of having our mind renewed. Eli me ollaan nyt vielä tässä introssa, että miten tärkeää on, että meidän mieli todella uudistuu. I want you to pay close attention to verse 2. Haluan, että sä katsot tosi tarkkaan jaetta 2, eli Roome 12 Romans ja 2. 12, verse 2. Mm-hmm. It says, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Eli älkääkä mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. That you may prove what is that good, acceptable and perfect will of God. Jotta sä voit tutkia tai osoittaa ja näyttää toteen, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää, otollista ja täydellistä. And you prove. Sinä haluat tutkia ja osoittaa. You know, before coming into this message, ennen kuin mä pääsin sisälle tähän sanomaan, I was taught that there's God's good will. Mulle opetettiin, että on olemassa Jumalan hyvä tahto. Acceptable will. Jumalan niin kuin, hyväksyvä tahto. And perfect will. Ja sitten Jumalan täydellinen tahto. So they say, well, I'm not in God's perfect will, I'm in God's good will. No mä en ole nyt siinä Jumalan täydellisessä tahdossa, mutta mä oon siinä Jumalan hyvässä tahdossa. Yeah, or I'm in God's acceptable will. Tai mä oon sit siinä tahdossa, minkä Jumala vielä hyväksyy. No. Ei. What this verse is saying is that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Eli tämä jae sanoo, jotta sinä voit tutkia ja osoittaa, mikä on Jumalan tahto, se mikä on hyvää, otollista ja täydellistä. So God does not have three wills for you. Eli Jumalalla ei ole kolme eri tahtoa sua kohtaan. That one will he has for your life is good, it is acceptable and it's perfect. Eli tämä yksi tahto, mikä Jumalalla on sinun elämäsi varten, se on hyvää, se on otollista ja se on täydellistä. Amen. Amen. In other words, you're either in or you're out. Eli toisin sanoen, sä oot joko siinä sisällä tai sit sä oot ulkona. You're either proving God's will or you're not proving God's will. Eli joko sinä tutkit tai osoitat, että se Jumalan tahto on niin, tai sit sä et oo. Come on, there's no middle ground here. Tässä ei ole mitään välimaastoa. And we, as Christian leaders, we are so amazing at creating middle grounds. Ja me kristittyinä johtajina, me ollaan niin mahtavia näiden välimaastojen luomisessa. But as far as the Bible's concerned, it's always black and white. Mutta mitä Raamattuun tulee, se on tosi mustavalkoista. Amen, are you guys with me? Yes. Okay. See, the coffee is supposed to make you wake you up a little bit to help me. Eli kahvin on määrä herätellä teitä vähän, jotta te olette mua. Amen. Oletteko nyt messissä? Amen. Okay, brilliant. Watch this. So it says, be not conformed to this world, but be ye transformed. Eli siis älkää mukautuko tähän maailmaan, vaan muuttukaa. Everyone say this to me, transformed. Muuttuminen. Sanokaa mukaan, muuttukaa. Muuttukaa. Transformed. Muuttukaa. Muuttukaa. Watch this. The only way you are transformed is by the renewing of your mind. The only way. End of. Ainoa mahdollinen tapa muuttua on mielen uudistuksen kautta. Ei ole muuta tietä. Okay. You are not transformed by someone laying hands on you. Sä et muutu sen kautta, että joku laskee kätensä sun päällesi. You'll be blessed. Sä tulet kyllä siunatuksi. That's a blessing. Se on siunaus. You may be healed. Saatat parantua. You may be helped. Saatat saada avun. But you can never be transformed unless you renew your mind. Mutta sä et voi koskaan muuttua, ellei sä uudista sun mieltäsi. See how important this is, message? Tämä on siis tosi tärkeää. What does it mean transformed? No mitä tämä muuttuminen nyt tarkoittaa? That means the change that has taken place already on the inside for it to become visible and evident, it has to come through the renewing of the mind.
Jotta se muutos, se, mikä on sun sisällä tapahtunut, sen täytyy tulla ulkopuolelle, jotta se näkyy. Ja se tulee vain mielen uudistuksen kautta. Amen. Amen. So, I'm a new creation. Joten sano mun kanssa, minä olen uusi luomus. Minä olen uusi luomus. That's who I am. Se olen, kuka olen. That now has to be evident on the outside. Ja tämän tulee nyt näkyä ulkopuolelle. Okay, so here we see, actually in this verse, we see spirit, soul and body. Eli tässä jakeessa me nähdään henki, sielu ja ruumis. Okay, one of the big truths that are going to help you is to a good teaching on spirit, soul and body. Eli iso totuus, mikä auttaa sua, on, jos sä kuuntelet hyvän opetuksen siitä, mitä on henki, sielu ja ruumis. Has anyone heard any teaching on spirit, soul and body? Yeah, brilliant. Oletteko te kuullut tästä? Yes. Yeah, so say this with me, I'm a spirit. Eli sano mun kanssa, minä olen henki. I have a soul. Minulla on sielu. And I live in a body. Ja minä asun ruumiissa. And for me personally, this was probably a game changer in understanding spirit, soul and body. Ja mulle henkilökohtaisesti tämä oli niinku aivan, että koko homma muuttui, kun minä ymmärsin tämän hengen, sielun ja ruumiin eron. And more and more people I talk to, it's the same. Once they understood the spirit, soul and body, it made a lot of things very clear. Ja moni muukin, joiden kanssa olen puhunut, kun he ovat tajunneet tämän hengen, sielun ja ruumiin jutun, niin kaikki muuttuu. I'm a spirit. Minä olen henki. Say that me, I'm a spirit. Sano vielä mun kanssa, minä olen henki. That means the real you is a spirit being that we cannot see. Tämä tarkoittaa sitä, että se todellinen sinä, se on henkiolento, jota me ei nähdä. This is not you. Tämä, mikä me nähdään, niin tämä ei olekaan sinä. This is not you. Tämä ei olekaan sinä. This is simply the house you live in. Tämä on vaan yksinkertaisesti se talo, missä sä asut. Are you guys with me? Mm-hmm. Yeah. So this is not you. The real you is a spirit. You are a spirit. Sinä olet henki. Se todellinen sinä, se on henki, joka on tuolla piilossa sisällä. Let's have a look at this. Let's look at Romans 12:1. I want to show you spirit, soul and body working together in getting your mind renewed. Ja katsotaan vielä roomalaiskirja 12:1 sitä ekaa jaetta. Ja mä haluan näyttää sulle, miten henki, sielu ja ruumis toimii yhteen. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Minä siis Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä, veljet. Is that quite simple? Exactly, yeah. Yes. Watch this. That you present your body. Kehoitan teitä, veljet, että te annatte ruumiinne. Say this with me, you. Sano te. Present your body. Annatte ruumiinne. So that must mean your body is not you. Eli tämä näyttää sen, että sinä et ole sun ruumis. Because the you is presenting your body. Koska se sinä tai se te, se antaa sen teidän ruumiin. That's your spirit. Se on se henki. The real you. Se todellinen sinä, se henki. Your body a living sacrifice. Joka antaa sun ruumiin elävänä uhrina. Holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Pyhänä Jumalalle otollisena uhrina, ja tämä on sun järjellinen jumalanpalvelus. And be not conformed to this world, but you be ye transformed by the renewing of your mind. Älkääkä mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. That word transformed, as you probably know, is where you get the word metamorphosis, right? Tämä muuttumissana, se on tämä transformaatiosana, josta tulee metamorfoosisana. Yeah, it's the transition from a caterpillar to a butterfly. Se on se muutosprosessi siitä toukasta siihen perhoseen. I know everyone do this. Kaikki tekee näin. That's the caterpillar, right? Toukka siellä. Yeah, the caterpillar is attached to the ground. Tämä toukka kulkee siellä maan pinnalla. Yeah, it thinks soulishly. Ajattelee siellä hyvin sielullisesti. It acts soulishly. Ja toimii myös hyvin sielullisesti. Yeah, watch this. But there's a process that a caterpillar
goes through and it's transformed into a butterfly. Mutta on prosessi, minkä tämä toukka joutuu käymään läpi ja sitten siitä tulee perhonen. That butterfly was always in the caterpillar. Se perhonen oli aina siellä toukan sisällä. Actually, I did a study on this. The DNA doesn't change. Itse asiassa mä oon tutkinut tätä. Se DNA siellä, se ei muutu. Same DNA. Watch this. Sama DNA. We have too many caterpillars. Meillä on liian monia toukkia. That have never been transformed into a butterfly. Jotka ei ole koskaan muuttunut perhoseksi. 3 weeks ago, me and Mira went to, it was like a zoo. 3 viikkoa sitten minä ja vaimoni Mira mentiin eläintarhaan. And there was a place where you see the butterflies. Sitten siellä oli paikka, missä nähtiin perhosia. And just beautiful, you know. Tosi kaunis. How many of you would agree that a butterfly is more beautiful than a caterpillar? Kuinka moni teistä on sitä mieltä, että perhonen on paljon kauniimpi kuin toukka? You know, you see a caterpillar, you start scratching, you start thinking about it. Kun näkee toukan, niin alkaa kutittaa, että hyi. But a butterfly, you get amazed. Mutta perhonen aiheuttaa ihmetystä. Watch this. That's the transformation. Ja tää on tää muutos. Muuttuminen. God, watch this. God is calling his people to be transformed. Eli Jumala kutsuu kansansa tulemaan muuttumaan. God is calling his people for what has already happened on the inside to become evident, visible on the outside. Eli Jumala kutsuu kansansa, että se mikä siellä sisällä on jo muuttunut, että se tulee kunnolla ulos näkyviin. So the only way you can be transformed is by renewing your mind. Eli ainoa tapa muuttua, kunnolla muuttua, on mielen uudistumisen kautta. Listen. Praying in tongues is good, it's going to help you. Eli kielillä rukoileminen, se on hyvä juttu ja se auttaa sua. It's good. Se on hyvä. Fasting is good, it will help you. Fastaaminenkin auttaa, sekin on hyvä. Yeah, having people lay hands on you is good, it will bless you and help you. Ja sekin auttaa, että ihmiset panee käsiä sun päälle, siunaa sua, se auttaa sua. But you'll never be a butterfly. Mut sä et koskaan muutu perhoseksi näiden juttujen kautta. Until your mind is renewed. Vaan vasta sitten, kun sun mielesi on uudistunut. Amen. Are you guys with me? That's why we're doing this seminar, because God is saying, look, there's so many caterpillars that need to become butterflies. Eli siksi tätä seminaaria pidetään. Jumala on sitä mieltä, että on aivan liikaa toukkia. And it's transformed people that transform communities. Ja se on vaan ne muuttuneet ihmiset, jotka muuttavat yhteisöjä. Otherwise, all you have is a program. Muuten nämä ovat ohjelmia, erilaisia ohjelmia. I'm fed up with programs. Mä oon kyllästynyt ohjelmiin. How many would agree? Program after program. Ohjelma. We just have nice programs. Ohjelma toisensa perään. Ihan kivoja ohjelmia. We don't need another program. We need transformed lives that can transform lives. Me ei tarvita enää ohjelmia. Me tarvitaan muuttuneita elämiä, jotka muuttaa toisia elämiä. Can I have an amen? Is anyone with me? Amen. Amen. That's what we need. Lives are transformed. Me tarvitaan siis muuttuneita elämiä. So the only way your life is going to be transformed by renewing your mind. Eli vain mielen uudistamisen kautta tämä elämä muuttuu. Yeah, you know, not even by having oil from Israel put on you is going to transform your life. Ei edes se, että israelilaista öljyä laitetaan sun päälle. Se ei muuta sun elämää. Apparently, there's always somebody that brings the oil from Israel. Anyone? On aina joku sellainen, joka tuo Israelista öljyä. Ihan niin kuin siinä olisi jotain taikavoimaa. How do you know that that oil actually came from Israel? Miten sä voit olla varma, että se öljy aivan varmasti lähtee Israelista alun perin? Come on. Yeah? Listen, you can have oil put on you so much that you can fry chicken. It doesn't mean your life is going to be transformed. Sun päälle voidaan kaataa niin paljon öljyä, että kanakin saadaan paistettua, mutta ei se muuta sun elämää. It's true. Life, our life is only transformed by renewing our mind. Meidän elämä vain muuttuu meidän mielen uudistamisen kautta. Listen, I see the body of Christ moving from first gear to second gear to third gear to fourth gear and to fifth gear. It's time to move up gears. Yes, mä näen, että Kristuksen ruumis, se alkaa siirtää vaihteita isommille vaihteille. Ykkösestä, kakkoseen, kolmoseen, neloseen ja vitoseen. We've been driving in first gear. Me ollaan ajettu ykkösvaihteella. We have to move our gears, right? Nyt pitää vähän lisätä vaihteita. So you can see, watch this, you can see your spirit. Eli sä näet tässä henkesi. You can see your mind, which is a part of your soul. Ja mielesi, joka on osa sun sielua.
and your body that you have to present. Ja sitten tämä ruumi, jolla sun tulee tuoda. Look at verse 3. Katsotaan vielä jaetta 3. This is for I say through the grace given unto me to every man that is among you not to think of himself more highly than he ought to think. Sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii. Think about this. Think about what Paul is saying to the church here. Ajattele nyt, mitä Paavali tässä oikein sanoo seurakunnalle. He says, guys, renew, present your body, renew your mind, be transformed. Hän sanoo, hei kaverit, nyt tuokaa teidän ruumiinne ja muuttukaa mielenne uudistuksenne kautta. And he says, for you not to think more highly than you ought to think. Ja sitten ette saa ajatella itsestänne enempää kuin kohtuullista on. You know, when you start going through the new man teaching. Kun sä alat läpikäydä sitä uusi luomusopetusta. Anyone, new man, the new creation, sitä, who we are in Christ, our identity in Christ. Sitä, että me ollaan uusia luomuksia, mikä meidän uusi identiteetti Kristuksessa on, että keitä me todellisuudessa ollaan. When you go through that, that would make you think high of yourself. Ja kun sä läpikäyt tämän, niin tää saa sen aikaan, että sä ajattelet itsestä aika ylevästi. You start discovering I'm the righteousness of God. Sä tajuat, hei, mä oonkin Jumalan vanhurskaus. I'm blessed with every spiritual blessing. Mut on siunattu kaikella hengellisellä siunauksella. I'm the son of God. Mä olen Jumalan poika. God's spirit lives in me. Jumalan henki asuu minussa. Tämä on uuden luomuksen opetusasia. Niin tämä saa helposti sut ajattelemaan itsestäsi aika paljon. Niin Paavali nyt sanoi, että älkää ajatelko itsestänne liikoja. But to think soberly. Vaan ajatelkaa kohtuudella. For God has dealt to every man the measure of faith. Sen uskon määrän mukaan, mikä Jumala on kullekin suonut. Amen. Measure of faith. Uskon määrä. The word "the" is not there, so it's still a measure. Se on uskon määrä. Yeah. However, a mustard seed of faith can move a mountain. Mutta siis sinapin siemenen verran uskoa se voi siirtää vuoria. Yeah, but we have the measure of faith. Joten meillä on määrä uskoa. Look at this next scripture, 1 Corinthians chapter 2, verse 16. Eli 1 Kor 2:16. It says, for who has known the mind of the Lord that we may instruct him, but we have the mind of Christ. Sillä kuka on tullut tuntemaan Herran mielen niin, että voisi neuvoa häntä, mutta meillä on Kristuksen mieli. Okay, so Paul writing to the church of Corinth. It says, who has known the mind of the Lord that we may instruct him, but we have the mind of Christ. Eli Paavali kirjoittaa korintolaisille, sillä kuka on tullut tuntemaan Herran mielen niin, että voisi neuvoa häntä, mutta meillä on Kristuksen mieli. Okay. That's talking to believers. Taas puhutaan uskoville. So every believer has the mind of Christ. Eli jokaisella uskovalla on Kristuksen mieli. Okay. Does that make sense? Eiks niin? Okay, let me put it this way. Sanotaan se näin. How many of you have Christ in you? Kuinka monella teistä on Kristus teidän sisällänne? Okay, do you think he came in there without his mind? Luuleksä, että hän tuli sun sisään ilman omaa mieltään? No. If you have Christ, you have Christ with his mind. Eli jos sulla on Kristus sun sisällä, hän on siellä oman mielensä kanssa. So every believer can know the mind of Christ. Eli jokainen uskova voi tuntea Kristuksen mielen. Every believer, watch this. It's not that you get the mind of Christ, it's you access the mind of Christ. Eli kyse ei ole siitä, että sä saat Kristuksen mielen, vaan että sä menet siihen sisään. Sä... Niin. Käyt sisään Kristuksen mielen. It's not that we are getting the mind of Christ from heaven. Ei niin, että me vastaanotetaan Kristuksen mieli taivaasta meidän sisämme. We have the mind of Christ, we can access the mind of Christ. Because it's really in us. Ja me voidaan vaan käydä sisälle sinne Kristuksen mieleen, kun se on meissä sisällä jo. Okay.
So it's not okay. This is what they tell you in church. Eli seurakunnassa kerrotaan teille näin. You probably heard this. Ehkä olette kuullutkin. They will say, we have head knowledge that needs to become heart knowledge. Et meillä on tätä pään tietoa ja sen pitää nyt tulla tänne, laskeutua tänne meidän sydämeen, sydämen tietoisuuteen. How many have heard that? Kuin moni on kuullut tästä? We have head knowledge meillä on pään tietoa, jonka pitää tulla tänne sydämeen. Incorrect. Tämä on väärin. You have heart knowledge. Sinulla on tämä sydämen tietoisuus, hengen tietoisuus. That needs to become head knowledge. Ja sen pitää tullakin tänne pään tietoisuuteen. Because we already have the mind of Christ. Koska meillä jo on täällä Kristuksen mieli. Actually, 1 John 2:20 says we have the anointing from the Holy One and we know all things. 1 John 2:20. 1 John 2:20 sanoo, että meillä on jo voitelu pyhältä. We know all things. Me tiedetään jo kaikki. It's heart knowledge that we already have. We have the mind of Christ that needs to be now head knowledge by renewing our mind to the Word of God. Eli meillä on tämä sydämen tietoisuus, Kristuksen mieli, ja sen pitää nyt tulla mielen uudistuksen kautta meidän pään tietoisuudeksi. Amen. Does that make sense so far? Eiks niin? Yeah, so it's going from here up. Eli se menee täältä ylöspäin. Yeah, and when we say the mind of Christ, it's the mind of the Spirit, the Word of God, it's all the same. Ja kun me puhutaan Kristuksen mielestä, me tarkoitetaan, että se on myös niin kuin hengen mieli ja se, mitä sana sanoo, mitä Jumalan sanassa lukee. Okay, before we move on, I need to just give you some basic guidelines to see if you agree. Ja ennen kuin me mennään eteenpäin, niin mä annan teille muutamia tällaisia perusohjenuoria ja katsotaan, ollaanko samaa mieltä niistä. Okay, by the way, you can all download a manual from the jglm.org website. If you need a manual, that's there available for you if you want to download. Eli tämän mielenuudistus manuaaliin sen voi hankkia englanniksi jglm.org osoitteesta. Voi ladata PDF:nä itselleen. Okay, so I'm going to ask you a question. You've got to tell me, is it true or is it false? Eli mä nyt teen teille kysymyksiä. Sun pitää sanoa, onko se totta vai tarua. Number one. Oikein väärin. The Bible is the infallible Word of God. Että Jumalan sana on erehtymätön Jumalan sana. Eikö niin, Raamattu on erehtymätön Jumalan sana? Yes. Totta. True? Yes. How do you say true in Finnish? Totta. Totta. Yeah, totta? Totta. Very good. Look at this, yeah? Verse 2. You've got to tell me if this is true or false. What it says in the original language, rightly divided. Eli mitä alkukielessä lukee oikein jaoteltuna? In context. Asiayhteydessä. And not contradicting other scriptures. Eikä niin, että olisi ristiriitaisuuksia muiden Raamatun kohtien välillä. Is truth. Niin se on totuutta. And is to be believed and lived out in our lives. Ja se tulee uskoa ja se tulee elää todeksi elämässämme. Totta? Onko totta? Yes. Do we agree? Ollaan samaa mieltä. Okay, number three. Kolmas kohta. What the Bible says you can do. Mitä Raamattu sanoo, että sinä voit tehdä. Or what the Bible commands you to do. Tai mitä Raamattu komentaa, käskee sua tekemään. Can be done by you. Niin sinä kykenet sen tekemään. Amen. If it requires God's assistance or power. Jos se vaatii Jumalan apua, Jumalan voimaa. Okay. Yeah. It is expected that His power of assistance will be available when required. Niin silloin voidaan olettaa, että hänen voimansa ja apunsa on silloin saatavilla, kun sitä tarvitaan. Totta. Amen. Just think about this. Jesus said, I'll send you a helper. Jeesus itse sanoi, mä lähetän teille avustajan. Amen. The Holy Spirit. Pyhän Hengen. The Holy Spirit is to be our helper. Pyhän Hengen tulee olla meidän apumme. You are not the Holy Spirit's helper. Sinä et ole Pyhän Hengen avustaja. That's the charismatic church. We just help the Holy Spirit. Karismaattinen seurakunta auttaa Pyhää Henkeä. Yeah, we're the charismatic Pentecostal church. We're the Holy Spirit's helper. Eli pyhä, niin että me karismaattiset ja helluntaiseurakunnat, me autetaan Pyhää Henkeä. By the way, I love the charismatic Pentecostals. I'm both charismatic and Pentecostal. Minä olen sekä karismaatikko että helluntailainen. Minä rakastan heitä. But we have some things that we have to change. Mutta on ajatuksia, missä meidän pitää muuttua. What's this? Jesus said, I'll send you the helper.
Jeesus itse sanoi, mä lähetän teille avustajan. So the helper comes. Avustaja tulee. For us to do, to help us do what God commanded us to do. Ja auttaa meitä tekemään niitä juttuja, mitä Jumala on komentanut meidän tehdä. Amen. That's why there's no excuses. Siksi ei ole tekosyitä. Is that true? Eikö niin? He said, I gave you the helper. I just didn't give you a machine. I gave you a personal assistant to help you. Mä en antanut teille vain jotain laitetta. Mä annoin teille ihan henkilökohtaisen avustajan auttamaan teitä. And the Holy Spirit's work in your life is to assist me and you to do what God has commanded us to do. Ja Pyhän Hengen tehtävä on auttaa sinua ja minua tekemään sen, mitä Jumala on käskenyt meidän tehdä. Because when we do what God's commanded us to do, our life reflects His glory. Kun me tehdään sitä, mitä Hän on käskenyt meidän tehdä, niin meidän elämämme heijastaa Hänen kirkkauttaan. And when people see His glory, they are wowed by Him. Ja kun ihmiset näkevät Hänen kirkkautensa, niin silloin ne on aivan äimän käkenä Jumalasta. Come on. Amen. Does that make sense? Say the Holy Spirit is my helper. Sano, että Pyhä Henki on mun avustaja. He is my helper. Hän on mun apuni. He never has days off. Hän ei koskaan pidä vapaa päivää. He never goes on holiday. Hän ei koskaan lähde lomalle. And he's waiting 24/7. Ja hän odottaa. Hän on valmiustilassa 24/7. Yeah, he's good in his response. Hän on tosi hyvä siinä vastausajassaan. Why do we live our lives as if the Holy Spirit is non-existent? Miksi me eletään elämiämme ikään kuin häntä ei olisi olemassa? Listen, the Lord's helping us. Herra auttaa meitä. The Lord has just reminded us that these truths are, listen son, listen daughter, I came to live in you by the power and the presence of the Holy Spirit. Everything you need is there. Eli Herra muistuttaa meitä, tyttäret ja pojat, että hei, kaikki mitä sä tarvitset, se on jo siellä sun sisällä, mä oon sun kanssa. Just like Google. Ihan niin kuin Googlekin. You know Google? Google. Yeah, everything you need, information you need, you can type it, you can access it. Kaikki tieto, mitä sä haluat, sen kun vaan googlaat, niin sä pääset siihen käsiksi. Yeah, you can even download stuff. Sä voit jopa ladata asioita. And have it on your phone for planning. Ja saat sen ihan vakituisesti sun kännykkääsi. Well, I said, you can look at your spirit having the mind of Christ like Google. Sä voit kohdella ja käsitellä ja ajatella, että Jumalan henki sussa on niin kuin Google. You have the mind of Christ. Sinulla on Kristuksen mieli. Amen. When we have the mind of Christ, kun meillä on Kristuksen mieli, and we're accessing the mind of Christ, ja me ollaan siinä käsissä, you'll never do business with a crook. Niin silloin me ei koskaan asioida rikollisen kanssa. And you'll never marry an idiot. Etkä koskaan tule naimaan jotain idioottia. Come on. Why? Because you have the mind of Christ. Miksi? No, kun sulla on Kristuksen mieli. Amen. Hei, jos tämä ohjelmasarja on sua koskettanut, niin soita tukipuhelu numeroon 0600 02030. Puhelu maksaa noin 13 euroa. Tai tee tekstiviestilahjoitus numeroon 16499 tekstillä taivas tai taivas 20. Voit tehdä myös tilisiirron ruudussa näkyvään tilinumeroon tai lahjoittaa netissä osoitteessa tv7.fi/lahjoita. Sydämellinen kiitos tuestasi.